moro. Mun nimi on Suomisen Aleksi ja erittäin paljon tervetuloa seuraamaan My Week-videota. Tällä viikolla on muun muassa tiedossit, treenijuttui, remppajuttui, Tampereen reissuu, viikonloppuun mennään mökillä. Mut nyt tosiaankin on maanantai, meikäläinen on tehnyt kaikki aamutoimet tossa ja pari pikku remppajuttu ja nyt mä aloin kauppaan hakea viikon eväät. Ei muuta kuin menoks. Oli hyvä reeni. Nyt mä lähden kaffeella kaverin kanssa. Se on tiistai. Mä just lähes gymillä jumppaamaan vähän yläkroppaa. Eilen oli jalat. Tänään on jalat ihan hemmetin kipeet. Tänään on vähän tiukka aikataulu tässä. Sen takia meidän ei aikasi salilla, kello on jotain yksi. Voi. Kävin tuossa osteopaatilla. Vittu, se on aina yhtä pelottavaa, kun se vääntää semmoisen solmun ja sen jälkeen hyppää painolla päälle. Mut kyllä se vaan hyvä tekee. Ostakaa pois! No niin, kello on 10 illalla. Meikä lähtee tuohon gymille vetää yhden ohjauksen. Terve! Se olisi keskiviikko ja kello 30 aikoihin. Meikä lähtee nyt Tampereelle tapaamaan valmentajaa. Ensi videossa selvii sitten, että minkä verran rahaa oikein menee, jos meinaa kisata fitnessurheilussa. Joo, se olisi palaveri pidetty. Käytiin vähän tuossa tosiaankin Jarinka läpi
diettiin ja kisoihin ja tulevaa sitten. Ja vähän suunniteltiin ensi kisojakin tai ajankohtaa, mutta ei siitä sen enempää. Nyt mä haan jostain vähän sapuskaa. Tervehdys. Se olisi torstai. Mä oon menossa gymille just. Tekee oma reeni. Sen jälkeen on ohjaus yhden pitkäaikaisen asiakkaan kanssa. Haluaa, että katsotaan tekniikat, että ne on kunnossa vieläkin. Ite olisi tarkoitus reenata vähän takareisiin ja käsiin. Käsiin ja sit huomenna vielä ennen kuin lähdetään mökille, niin selkä ja rintaa. Meikä lähtee iltavuoroon. Gymil vetää ohjaukset parilla kaverilla. Kaura puuroa. Huomenta vaan, se olisi perjantai. Meikä lähtee nyt gymil jumpali ja sit olisi taas kerran ohjaus siihen perään. Salihommat suoritettu ja nyt menen kotiin syömään. Nopea tästä näin ja sit pitäis lähteä siinä mökille. Vähän on myöhässä aikataulusta, mut ei kyllä sinne ehitä. Tervehdys, se on sunnuntai. Mökiltä saavuttu takas kotiin jo. Tässä just keräilen mopo, tai mikä helvetin, kevariosi kasaha. Mulla on jäänyt tommonen yksi romu tohon pyörimän nurkkiin, että joku kaveri tulee hakee sen tuossa hetken päästä. Siellä on jotain osa tuossakin. Ei mitään, hyvä vaan, että pääsee eroon tästäkin. Erittäin iso kiitos sulle, joka katsoit tämän video. Laita kanava tilaukseen, pist like ja kommentoi jotain hauskaa. Moro!